painoista. Onko se soldi vai? Kirjasto. Onko siellä aika hyviä kirjoja? Ei, siellä voi ihan tuoli. Kauppiis lehti. Onko siellä tiedelehti? Sold out. Onko siellä tiedelehti? Onko? Ehkä. Onko siellä tieteen kuvalehti? Mä en tiedä. Lapseen. Mitä tietää kuolehti? Ei oo muka tiedellä. No perkele varmaan. Upalehti. Tiedelehti. Ei kyllä nyt jokainen. Ei voi joku kuunnella. Mä voin tehdä taikata myös samalla. Tänään se rahaa. Sä oot riippuvainen. Niin ole. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Tiedän. Sä oot heikko ihminen. Tiedätkö mitä se tarkoittaa? Ei. Täytyy hirttää. Tätä se riippuvuuden, koska sä olet yhteiskunnalle noin Sä olet tarpeet. taakka yhteiskunnalle. Sä oot tarpeeton yhteiskunnalle. Pelkkä roska. Pelkkää roska. Et sä maksaa edes verojakaan vielä. Vaikka enemmän roskaa kuin irtetään, olisi kuollut. Ei, mutta sut voitais pistää hyötykäyttöön, kun tuolla kouluruokalla lihamöljy. Onks tää nenä? Monen ilmuta, kun tehdään. Verta ja suolenpää. Eikö sä voisit itse antaa teidän perheelle enemmän rahaa, eiks niin? Testamenttaa sun ruumiin semmoisen tehtaaseen, kun tekee niitä ruumiimallisia niitä passaiksi sellainen, kun ottaa niitä juttuja pois, niin se on helvetistä rahaa. Mä voisin testamentaa käteen semmoista. Sit kun on kunnon rahapala, niin ei perhana, nyt on pakko. Ole jo siinä. Se tulee käsivuota. Joo, mä tulin testamenttaamaan käteen. Joo, no, me voidaan tästä... Ei, kun kyllä mä se nyt voi, jos mä saan rahat tästä. Jaa, Tätä oli. ei se paljon sattunut. Ei. Ei. Haittaako et sinua paitan kanssa?